Tiinkö, minut herätettiin yöllä. Uutiset kuunneltiin 10 aikana ja yöllä tuli joku, kun minä nukun oikealla kyljellä. Otettiin vasemmasta olkapäästä kiinni ja joku sanoi minulle, että vähän ravisteli olkapäästä ja sanoi, että herää, herää. Ja tuli niin kuin jostakin ämpärin pohjalta se ääni. Ja tavallaan kun minä aukasin silmät, ei siellä voinut kahtua. Siellä oli niin kuin aurinko paistanut siellä sisällä. Ja kun minä tuun tuossa kynnyksen tykönä, niin minä katson tuonne mehtään suoraan. Niin voi mikä siellä oli. Semmonen pallo. Minä huusin Alli minun siskolle tuonne sänkyhuoneeseen, että tuo hyvän vähän kahtoo mikä täällä on. Näetkö sä samanlaisen minkä minä näen? Ja jos tuo on kuu, niin silloin se on pudonnut ratalta alas. Ja jos se vielä puoli metriä, se oli niin kuin 3 metriä maasta yläpuolella. Jos se vielä puoli metriä laskeentuu, niin se maanvetovoima vettää ja silloin me ollaan räjähtänyt. Ja meitä ei ole varmaan aamulla yllällä enää, eikä meitä taida täällä enää ollakaan. Mä sanoin siskolle sitten, kun siltä niin rupesi nukuttamaan se 10 minuuttia siinä kahtoi. Mä sanoin, että vaan nyt kädet kumminkin risti, että meitä ei taida enää aamulla täällä olla. Kyllä se oli ihmeellinen paikka se, että minä silloin rupesi niin väsyttämään niin, että tuntui, että minun silmät menee väkisellä umpeen jo silloin illalla, aivan siinä 8:30 maissa. Ja minähän panin nukkumaan, niin sisko tulee sitten herättämään 1:30 aikana, että tuu kahtoo, että mikä tuolla on tuolla niin metässä. No, että onko se kuu vai mikä se oikein on. Ja minä tulin sitten ja mä sanoin, että ei tuo kuu ole, että se on niin kirkas niin, että eihän siihen niin voi kahtuakaan. Ja sitten mä pistin vasemman käden näin jotenkin siihen, että kun tuntui, että silmiä ottaa, se oli semmoista. Niin parin päivän päästä rupesi sitten nousee sitten tähän semmoinen 10 senttiä, niin semmoinen palovamma. Ja sitten mä lähdin, se tuntuu vaan, että se kuumentaa ja kuumentaa niin kovasti, niin mä lähdin sitten tuonne Nivalan terveyskeskukseen ja mä olin siellä Pikkaraselle, sai ajaa. Ja Pikkarainen sanoi, että onko sinua joku pistänyt tuohon. Mä sanoin, että ei siihen ole mikään pistänyt. Niin mä sitten rupesin sillekin puhumaan niin, että uskooko hän noihin ufoihin ja tällä lailla, mutta ei se siihen senkaan, kyllä se kuunteli sitä vaan. Ja se antoi sitten mulle sitä antibioottitabletteja ja minä söin ne, niin se sitten meni pois. Mutta minusta tuntuu, että sitä näkyy vieläkin vähän siinä semmoista tummaa tässä.